Mä oon Mäkelä Jenna, koulutettu vertaistukiohjaaja ja rahapeliriippuvuuden kokemusasiantuntija. Mulla on itsellä kokemusta ja historiaa yli 2 vuosikymmenestä ongelmallisesti pelaavana ja rahapeliriippuvaisena. Mä oon aloittanut rahapelaamisen tosi nuorena. Niin nuorena, että toivon, että nykypäivänä se ei ole edes mahdollista. Mä oon ollut 9-vuotias, kun mä oon alkanut pelaamaan rahapelejä. 15-vuotiaana mä oon pelannut kaikki mun rippirahani. Mä oon ollut jo rahapeliongelmainen. 20-vuotiaana voin sanoa, että mä olin jo rahapeliriippuvainen. Mulla oli rahapelaamisesta sosiaalisia, terveydellisiä ja taloudellisia haittoja. 30-vuotiaana mä yritin itsemurhaa rahapeliriippuvuuden vuoksi. 9 ikävuodesta 30 ikävuoteen mä oon ollut kaiken näköisten palveluiden parissa. Kouluterveydenhuollossa, opiskelijaterveydenhuollossa, työterveydenhuollossa, ihan peruskunnallisessa terveydenhoidossa. Mä oon ollut kaikissa palveluissa ja koskaan multa ei olla kysytty rahapelaamisesta. Multa on kysytty tupakoinnista, multa on kysytty päihteistä. Kukaan ei koskaan kysynyt siitä, joka oli mun elämäni suurin salaisuus. Jossain kohtaa mulla oli tosi paljon somaattisia vaivoja. Mun vatsa oli kipeä, mulla oli koko ajan huono olla. Mua tutkittiin niin paljon, että semmoinen vanha kansio Satakunnan keskussairaalasta, niin se oli melkein kirjan kokoinen. Tutkittiin. Mitään ei löytynyt, mutta kipeä olin. Kukaan ei kysynyt, että onko mahdollista, että tässä on kyse jostain muusta. Ja mä en sano sitä, eihän mä voi tietää. Olisinko mä koskaan ikinä milloinkaan sanonut, että joo, mulla on ongelma rahapelaamisen kanssa. Mä en voi sitä tietää. Mutta sen mä tiedän, että ihan pahimpina aikoina mä laitoin kädet ristiin illalla ja toivoin, että pankista soitettaisiin. Että edes osuuspankin henkilökunta huomaisi, mitä mun tilitiedoissa tapahtuu. Että pankin henkilökunta soittaisi ja pysäyttäisi mut, koska mä en itse kykene hallitsemaan itseäni. Siihen pohjautuen olen melko varma, että jos sosiaali- ja terveysalan ammattilainen olisi kysynyt ja tarjonnut apua, niin mä olisin vastannut myöntävästi. Rahapelaamisen puheeksi ottaminen tai rahapeliongelman, rahapeliriippuvuuden, pelihaittojen puheeksi ottaminen on pelaajalle itselleen tosi vaikeaa. Se johtuu siitä valtavasta stigmasta, joka kyseiseen aiheeseen liittyy. Oikeastaan pahin pelko, että mä mietin muita rahapelaajia, jotka tällä hetkellä vielä on ongelmissa sen rahapelaamisen kanssa, on mulle se, että joku ottaa asian puheeksi ja saa osakseen vähättelyä. Että vielä siinä tilanteessa, kun se pelaaja itse ottaa sen asian puheeksi, niin vastaus on vähättelevä. Se on musta tosi pelottavaa ja mä toivon, että kun tietoisuus asiasta lisääntyy, niin näin ei pääse käymään. Rahapelaamisen puheeksi ottaminen on myös sen takia haastavaa pelaajalle, että rahapeliriippuvuus on alati vaihteleva. Ne hetket, kun on epätoivoa ja ne hetket, kun taas uskoo, ne vaihtelee nopeasti. Mitä syvempi rahapeliriippuvuus on, sitä nopeammin ne vaihtelee. Vaikka mä olisin kuinka päättänyt, että mä varaan itselleni aikaa ja mä menen hakemaan apua. Vaikka mä päättäisin niin tänään, niin huomenna tilanne voi olla jo toinen. Huomenna mä koenkin, että ei tässä mitään, kyllä tästä eteenpäin mennään. Sen takia on tosi tärkeää, että kaikki ihmiset, jotka on jollain tavalla palveluissa, heiltä kysytään rahapelaamisesta samalla tavalla kuin kysytään muista mahdollisesti ongelmia tai riippuvuutta aiheuttavista aineista. Mä oon itse ottanut rahapelaamisen puheeksi 2 kertaa. Toisella kerralla se sivuutettiin. Toisella kerralla alkoi toipuminen. Näiden välissä on 2 vuotta aikaa ja se 2 vuotta ei ollut kovin hyvää aikaa. Ensimmäisellä kerralla mä otin rahapelaamisen puheeksi, kun mä yritin itsemurhaa. Mä olin sairaalassa ja kerroin, miksi mä yritin itsemurhaa. Mä kerroin, mitä mä olin tehnyt, ottanut läheisteni nimiin lainaa. Kerroin, että mä pelaan pakonomaisesti ja mä en pysty sitä lopettamaan. Siihen ei tartuttu. Mä hoidettiin sen takia, että mä olin itsetuhoinen, jonka jälkeen
mulle toivoteltiin hyvää tulevaisuutta. Toisella kertaa mä otin asian puheeksi 2 vuotta myöhemmin. Ja silloin mä sain apua. Mun kohdalle osui lääkäri, joka ei sivuuttanut sitä, mitä mä kerroin, vaan otti asian äärimmäisen vakavasti. Tuli mun viereeni, laskeutui mun tasolleni ja kertoi, että hänkään ei tiedä siitä kaikkea, siitä asiasta, joka oli kalvanut mun sisälläni viimeiset 20 vuotta. Mutta että hän haluaa ottaa selvää ja haluaa auttaa mua. Puheeksiotossa ei ole koskaan kyse siitä, että ihminen, joka ottaa puheeksi, olisi sen asian ekspertti. Puheeksiotos ei ole kyse siitä, että sen puheeksi ottajan pitää korjata se asia. Siinä on kyse siitä, että näkymättömästä ihmisestä tulee näkyvä. Ja se asia, jonka kanssa hän on ollut joko lyhyen tai pitkän aikaa yksinään omissa ajatuksissaan. Siitä asiasta tulee yhteinen pohdittava asia. Et ole enää yksin. Mietitään yhdessä. Kyllä tästä mennään eteenpäin. Mä näytän ihan samalta ihmiseltä kuin silloin vuosia sitten. Mä oon ihan saman näköinen. Ehkä hiukset on vähän harmaantunut, mutta ulkoisesti mä oon ihan saman näköinen. Se ei näy ulospäin. Me ei voida ulkoisten tekijöiden perusteella arvioida, kenellä ihmisellä on sisällään mukanaan kannettavanaan iso ongelma tai riippuvuus, joka painaa päivästä toiseen. Jokaisella, joka tulee vastaan, saattaa olla ongelmia pelaamisen hallinnan kanssa. Me ei voida sitä arvioida muuten kuin ottamalla puheeksi. Sitä ei voi tietää mistään muusta. Mä meinasin menettää henkeni rahapelaamisen vuoksi. Ja siitä selvittyäni ja tätä ihanaa arkea ja elämää jo monta vuotta eläneenäni, niin mä päätin, että on mun velvollisuuteni puhua niiden ihmisten puolesta, jotka eivät siihen pysty tai jotka eivät enää yksinkertaisesti ole täällä puhumassa. Mä toivon, että mun esimerkkini auttaa muita ongelmien kanssa painivia ottamaan itse se asia esille. Mä toivon sitä, mutta koska kaikki ei siihen pysty, niin on meidän tehtävä, palveluissa olevien ammattilaisten tehtävä, auttaa näitä ihmisiä ottamaan se puheeksi. Ja muistaa, että parhaimmillaan puheeksi ottaminen säästää henkiä.